Moi ja tervetuloa taas rikosmysteerivideon pariin. Tän sunnuntain keissi on ihan uskomaton selviytymistarina ja nämä tapahtumat on oikeasti ihan kuin jostain kauhuleffasta. Eli tällä videolla mä kerron Australiassa vuonna 2016 tapahtuneesta 23-vuotiaan reppureissaajan Lenan ja Beatricen kidnappauksesta ja siitä, miten tämä kaksikko taisteli ihan viimeiseen asti hengestään. Nämä mimmit oli ihan käsittämättömän urheita, sinnikkäitä ja fiksuja ja se, että he oli niin nuoria ja osas näin pelottavassa tilanteessa toimia niin kuin he toimivat, niin mä en voi oikeasti muuta sanoa kuin, että mä toivon, että jos mä olisin ikinä samanlaisessa tilanteessa, että mä osaisin toimia samalla tavalla. Mutta ennen kuin jatketaan, niin mä voisin taas noppaa esitellä itteni niille, jotka on uusia täällä, eli heippa! Mun nimi on Ansu, ja meitä julkaisee lähes joka sunnuntai tämmöisen videon jostain oikeassa elämässä tapahtuneesta rikoksesta. Jos sua tosiaan kiinnostaa tällaiset videot, niin jatka ihmeessä katteluun, ja jos haluat tulevaisuudessakin ilmoituksen kun postaan, niin kande tilaa mun kanava. Mutta pidemmittä puheitta, niin näitä keissiä. Helmikuussa vuonna 2016 Australian Adelaidessa sijaitsevassa hostellissa kaksi nuorta naista, Lena Robente ja Beatrice, jonka sukunimeä ei ole koskaan paljastettu julkisuuteen, tutustuivat toisiinsa. Lena oli kotoisin Saksasta ja Beatrice Brasiliasta, ja he olivat molemmat matkustaneet Australiaan Lena viettämään välivuotta, ja Beatrice taas halusi pitää taukoa sairaanhoitajan opinnoista ja oli päättänyt lähteä reissaamaan. Tämä oli ollut molempien pitkäaikainen haave, ja saavuttuaan maahan he halusivat nähdä ja kokea mahdollisimman paljon. Tutustuttuaan toisiinsa ja juteltuaan niitä näitä jonkin aikaa, he huomasivat tulevansa hyvin juttuun, joten kun he tajusivat, että he molemmat haluaisivat matkustaa Adelaidesta Melbourneen, joka sijaitsi noin 750 kilometriä Adelaiden kaupungista kaakkoon, päättivät he matkustaa sinne yhdessä. He sopivat, että Beatrice etsisi heille kyydin, ja Beatrice menikin Gumtree-nimiselle nettisivustolle, eli tämmöiselle Suomen tori.fi vastaavalle sivustolle, mihin pystyy jättämään myös tämmöisiä henkilökohtaisia ilmoituksia, ja hän postasikin sinne kyytihakuilmoituksen. Hän sai pian kaksi eri yhteydenottoa, toisen nuorelta mieheltä ja toisen vähän vanhemmalta. Aluksi Lena ja Beatrice hyväksyivät kyydin tältä nuorelta mieheltä, koska hän vaikutti todella miellyttävältä ja kohtelialta, mutta kun lähtöpäivä läheni, tämä nuori mies ilmoitti heille, että hänelle oli tullut jotain ongelmia autonsa kanssa, joten hänen täytyi perua kyyti. Tästä syystä Beatrice päätti hyväksyä toisen kyytitarjouksen tältä vähän vanhemmalta mieheltä, joka oli ollut hieman painostava tarjouksensa kanssa. Hän oli laittanut Beatricelle jo kertaalleen viestiä, että hei, et vastaa mulle jo, että haluatteko te kyydin vai ette. Lena ja Beatrice tapasivat kyydin tarjonneen miehen 9. päivä helmikuuta Mawson Lakes rautatieasemalla Adelaidessa, ja heti miehen nähtyään he tajusivat, että tämä oli vielä paljon vanhempi, mitä he olivat ajatelleet. Heitä vastassa oli 59-vuotias mies nimeltä Roman Hines. Molemmat naiset epäröivät hetken ja miettivät, että olikohan tämä nyt ihan ok juttu, mutta koska mies vaikutti kuitenkin ihan asialliselta ja koska heillä oli turvaa toisistaan, päättivät he lähteä miehen matkaan. He heittivät reppunsa miehen autoon ja istahtivat kyytiin Beatrice etupenkille, Romanin viereen ja Lena takapenkille. Mies lähti ajamaan Princess Highwayta pitkin kohti Melbournea ja jutteli ajaessaan kaikkea tavanomaista ja osoitteli välillä eri nähtävyyksiä matkan varrelta. Pian molemmat naiset rentoutuivat ja Beatrice otti muun muassa videokuvaa etupenkiltä, missä hän hymyilee kameralle ja filmillä näkyy myös takapenkillä istuva Lena ja auton ratissa istuva Roman, joka keskittyi ajamiseen. He eivät kerenneet ajaa kuin muutaman tunnin ajan, kun Roman ehdotti, että he pysähtyisivät Crooning kansallispuistossa sijaitsevalle Salt Creekille, missä he voisivat yöpyä, syödä illallista ja jatkaa sitten matkaa seuraavana aamuna. Hän sanoi, että tämä paikka oli hänelle entuudestaan tuttu ja että hän kävi siellä usein kalastamassa. Aluksi molemmat naiset olivat vähän ymmällään ja he pitivät tätä ehdotusta vähän erikoisena, etenkin koska tästä ei oltu puhuttu tai sovittu mitään aikaisemmin. Lena ja Beatrice pohtivat hetken asiaa, mutta päättivät sitten, että voisi olla ihan mukavaa pysähtyä syömään ja nukkumaan, ja niinpä Roman käänsi autonsa Princess Highwaylta Scenic Drivelle ja sieltä kohti Salt Creekin rantaa.
Jos tätä karttaa katsoo, niin tämä on oikeasti todella syrjäistä seutua. Lähistöllä on vain yksi huoltoasema Princess Highway ja Scenic Drivein risteyksessä ja lähin poliisilaitos oli noin 2 tunnin ajomatkan päässä. No, saavuttua rannalle he pystyttivät 2 telttaa, retkipöydän ja tuolit, jonka jälkeen Lena sanoi olevansa todella väsynyt ja hän meni autoon nukkumaan sillä aikaa, kun Roman ja Beatrice alkoivat valmistamaan illallista. Heidän siinä touhutessa Roman kysyi Beatriceiltä, että halusiko hän käydä bongaamassa kenguruita, että hän tiesi yhden paikan vähän hiekkadyynien toisella puolella, missä niitä usein saattoi näkyä. Beatrice oli tästä innoissaan ja lähti kävelemään Romanin kanssa hiekkadyynien läpi. He kävelivät jonkin aikaa, mutta koska kenguruita ei näkynyt missään, Beatrice pyysi, että he kääntyisivät ja menisivät takaisin. Tässä vaiheessa Roman, joka oli Beatricen takana, otti naista yhtäkkiä kovasti kädestä kiinni ja tönäisi hänet vatsalleen maahan. Aluksi Beatrice ei tajunnut, mitä tässä oikein tapahtui, ja hän ajatteli, että tämä oli joku todella huono vitsi, mutta kun Roman piteli naista maassa koko painollaan, käsivarsi kierrettynä hänen kaulansa ympärille, hän tajusi, että tämä ei ollut mikään vitsi, että tilanne oli muuttunut todella vaaralliseksi. Roman veti esille kasan valmiiksi leikattuja paksuja naruja ja kaivoi vyöltään esiin myös puukon, jonka hän iski Beatricen pään viereen hiekkaan, ikään kuin varoitukseksi siitä, mitä naiselle kävisi, jos tämä ei tottelisi häntä. Roman yritti köyttää Beatricen kädet ja jalat yhteen, mutta Beatrice taisteli vastaan ja sai kertaalleen jopa viskattua köyden kauemmaksi, jolloin Roman raivostui, käänsi Beatricen selälleen ja löi naista nyrkillä kasvoihin. Hän varoitti Beatricea vihaisena, että joko nainen tekee tämän hänelle helpommaksi tai sitten hän katkaisee tältä käden. Beatrice tajusi, että hänelle voisi käydä todella huonosti, jos hän ei tottelisi, joten hän antoi miehen sitoa hänen kädet ja jalat. Kun nainen oli sidottuna maassa, Roman otti puukon ja leikkasi sillä Beatricen päällä olleet bikinit irti ja alkoi kähmiä häntä. Beatricea kuvotti ja hän yritti väistellä miestä miten pystyi, johtaen siihen, että Roman löi häntä nyrkillä ja läimi rangaistukseksi ja käski naista pysymään paikallaan. Kun Beatrice sanoi miehelle, että älä tee näin, että ei ole millään tavalla hyvä juttu, niin rangaistukseksi Roman löi häntä useita kertoja nyrkillä naamaan ja sanoi, että turpa kiinni, että mua ei kiinnosta yhtään, mitä sulla on sanottavaa. Tässä vaiheessa Beatrice ajatteli, että tämä tulisi olemaan hänen loppunsa, että Roman tekisi hänelle hirveitä asioita ja tappaisi hänet sen jälkeen. Hän näki sielunsa silmin, kuinka joku löytäisi hänen ruumiinsa hiekkadyyneiltä ja kuinka hänen äitinsä joutuisi matkustamaan Brasiliasta Australiaan saakka tunnistamaan hänen ruumiinsa. Beatrice ajatteli, että hänen täytyisi keksiä jotain, millä hän saisi miehen lopettamaan. Ja hän päättikin puhutella Romania ja sanoi hänelle, että ei miehen tarvitsisi tehdä tätä näin, että jos mies veisi hänet takaisin leirintäalueelle, he voisivat ottaa vähän alkoholia ja mennä sitten rentoutuneena telttaan, missä he voisivat tehdä kaikenlaista hauskaa yhteisymmärryksessä. Beatricen hämmästykseksi Roman suostui tähän ja mies aukaisi hänen jalkojensa sidokset, veti hänet ylös maasta ja lähti taluttamaan häntä kohti leirintäaluetta. Kun he olivat hyvin lähellä Romanin autoa, missä Lena vielä nukkui, Roman muutti äkisti mielensä. Mies kääntyi kannoillaan ja alkoi retuuttaa Beatricea takaisin, jolloin Beatrice tajusi, että tämä olisi hänen ainoa tilaisuus hälyttää apua, ja hän huusi niin lujaa kuin hänen kurkusta lähti Lenan nimeä. Roman raivostui tästä silmittömästi ja viskasi Beatricen maahan ja alkoi hakata maassa makaavaa Beatricea nyrkein. Alueella oli tuulista ja läheisen rannan aallot kohisivat ja sen lisäksi Lena oli auton sisällä ja nukkui. Mutta kuin ihmeen kaupalla hän kuitenkin kuuli Beatricen huudon ja havahtui hereille. Hän katsoi ympärilleen autostaan, että mistä tämä ääni tuli, ja saman tien hän näki vähän kauempana alastoman Beatricen maassa makaamassa Roman hänen kimpussaan. Lenalla oli nyt 2 vaihtoehtoa. Hän voisi paeta paikalta varmistaakseen, ettei hänelle käy mitään ja hälyttää sitten apua Beatricelle, mutta Lenan sisällä syttyi ihan silmitön raivo ja hän lähti kävelemään Beatricea kohti ja karjui miehelle, että päästä hänestä irti, mitä helvettiä sä oikein teet. Roman kääntyi katsomaan Lenaa ja sanoi, mä halusin vaan vähän kokeilla häntä. Koska Roman oli nyt kääntynyt Lenaan päin, pystyi Beatrice katsoa miestä tarkemmin ja tällöin hän huomasi kauhukseen, että miehen vyöltä pilkotti pitkäpuinen kahva, jota hän luuli kirveen kahvaksi, mutta joka todellisuudessa oli vasaran kahva.
Hän huusi Lenalle, että lähde pakoon, että miehellä on kirves, ja tällöin Lena kääntyi kannoillaan ja lähti juoksemaan autolle, missä hänellä oli kännykkä, jolla hän voisi soittaa apua. Roman lähti juoksemaan Lenan perässä, vyöltään vetämä vasara kädessään, ja Lenan onnistui juosta autolle saakka ja ottaa takapenkiltä reppunsa, mutta samalla kun hän kääntyi ympäri, Romanin vasara osui häntä päähän ja hän kaatoi maahan. Lena ei kuitenkaan menettänyt tajuntaansa, vaan hän nousi nopeasti ylös ja lähti juoksemaan pakoon. Romanin onnistui iskeä häntä vielä 3 kertaa vasaralla päähän, mutta Lena jatkoi juoksemista Romanin jahdatessa häntä vasaransa kanssa. Joko Romanin voimat alkoivat hiipua, tai sitten hän tajusi, että hänellä olisi nopeampikin keino saada Lena kiinni, sillä yhtäkkiä hän kääntyi kannoillaan, käveli takaisin autolleen ja lähti ajamaan sillä Lenaa kiinni. Sillä välin, kun Roman oli kävellyt autolleen, Beatrice oli juostut Lenan luokse ja Lena sai irrotettua Beatricen käsiä sitoneet köydet. Nyt Lena ja Beatrice tajusivat, että heillä olisi parhaat chanssit selviytyä, jos molemmat lähtisivät pakoon päinvastaisiin suuntiin. Tällöin Romanin pitäisi valita, kumpaa hän lähtisi jahtaamaan ja toinen voisi sillä aikaa paeta. Lena lähti juoksemaan niin nopeasti kuin jaloistaan pääsi kohti tienhaaraa, josta he olivat ajaneet Tea Tree Crossing-alueelle, ja Beatrice lähti taas vastakkaiseen suuntaan kohti pusikkoa, minne hän heittäytyi makuulleen piiloon. Romanin piti nyt päättää, että kumpaa naista hän lähtisi ajamaan takaa. Ja varmaankin sen takia, että hän halusi raiskata Beatricen, hän päätti lähteä jahtaamaan Lenaa, jotta hän voisi saada hänet pois pelistä ennen kuin hän ottaisi Beatricen kiinni ja saisi sitten rauhassa tehdä nuorelle naiselle mitä halusi. Myöhemmin, kun lähistöllä ollen huoltoaseman omistajaa haastateltiin rannalta näkyneistä jäljistä, hän sanoi, että Lenan jalanjäljet olivat pieniä, ja niistä päätellen oli selvää, että kyseessä oli melko pienikokoinen nainen, mutta että jokainen jalanjälki oli ollut hyvin kaukana toisistaan, ja jo niitä katsomalla tuli vaikutelma siitä, että nainen oli juossut henkensä edestä. Lena siis juoksi, minkä jaloistaan pääsi, ja Roman lähti ajamaan häntä takaa autollaan. Lena vaihtoi aina suuntaa, kun Roman pääsi lähelle autonsa kanssa, jotta mies joutuisi hetkeksi hidastaa vauhtiaan tai joutui kaartaa kauempaa vaihtaakseen suuntaa. Romanin onnistui kuitenkin saada Lena kiinni ja yhteensä 4 kertaa hän ajoi autonsa puskurilla päin Lenaa niin, että Lena lensi kaaressa maahan, mutta joka kerta Lena kuitenkin nousi ylös ja jatkoi juoksemista. Tässä vaiheessa on hyvä muistaa, että Lena oli melko pienikokoinen nainen, Roman oli juuri iskenyt häntä 4 vasaralla päähän ja nämä haavat vuosivat runsaasti verta. Tämän lisäksi hän juoksi niin lujaa kuin fyysisesti pystyy, joten hänen sydämensä on taatusti hakannut 1100 nostaen hänen verenpainettaan saaden vuodon kiihtymään. Silti tämä ihan uskomattoman sisukas mimmi nousi joka ikinen kerta ylös maasta ja jatkoi juoksua. Mutta jossain vaiheessa Lena kuitenkin tunsi, että hänen voimansa alkoivat hiipua ja hän tiesi, ettei hän voisi jatkaa enää kovin kauaa näin. Adrenaliini ja kortisoli auttaa kyllä tiettyyn pisteeseen saakka, mutta ei loputtomiin. Sehän näkee jo esim. Kettujahdeissa, missä koirat ajaa pelokkaan ketun näännyksiin. Siihen pisteeseen saakka, ettei se enää yksinkertaisesti jaksa enää. Lena tiesi, että hänelle kävisi samoin, jos hän ei nopeasti keksisi jotain ratkaisua tilanteeseensa. Hän oli varma, että hän tulisi kuolemaan sinä iltana sillä rannalla, että hänen lyhyen elämänsä viimeiset hetket oli käsillä. Hän ei halunnut kuolla, ei tällä tavoin näin kaukana perheestään, ja hän teki jotain ihan uskomatonta. Lena pysähtyi ja kääntyi katsomaan, kun Romanin auto ajoi häntä kohti, ja hän lähti juoksemaan kohti miehen autoa, ja juuri kun tämä auto oli törmäämässä häneen, hän hyppäsi sen etupellille, otti antennista kiinni ja veti itsensä sen avulla auton katolle, missä oli ritileikkö, josta hän piti kiinni Romanin ajaessa kumpuisessa maastossa. Roman oli nyt todella raivoissaan. Hän oli noin 60-vuotias isokokoinen mies, joka ei millään pärjännyt 23-vuotiaalle nuorelle naiselle. Hän huusi auton avoimesta ikkunasta Lenalle, että tuu nyt vittu alas sieltä katolta, tuu nyt alas, ja toisti tämän noin 10 kertaa. Koska Lena ei tietenkään totellut, päätyi Roman pysäyttämään autonsa, tuli sitten ulos vasaran kanssa ja yritti lyödä sillä katolla olevaa Lenaa, joka taas puolustautui potkimalla miestä vastaan. Kaiken tämän keskellä Lenan pään haavat vuosivat verta ja verta roiskui pisaroina ympäri auton kattoa.
Koska Roman tajusi, ettei hän saanut naisesta minkäänlaista otetta, eikä pystynyt lyödä tätä vasarallaan, hän palasi takaisin auton rattiin ja lähti ajamaan ympäri epätasaista maastoa niin lujaa kuin pystyi tähdäten töyssyihin tarkoituksenaan saada auto lentelemään ja heittelehtimään niin, että Lena tippuisi auton katolta. Tämäkään suunnitelma ei onnistunut, sillä Lena piti kaikin voimin kattoretileiköstä kiinni ja vaikka hän lensi puolelta toiselle, hänen otteensa ei levennyt kertaakaan. Tässä vaiheessa Romanin on täytynyt pohtia, että missäköhän Beatrice oli. Koska Romanilla oli nyt kädet täynnä töitä Lenan kanssa, pystyisi Beatrice sillä välin hälyttämään apua. Todellisuudessa alasti oleva Beatrice piileskeli kauempana puskassa ja hän oli hirveän kylmissään ja mietti kuumeisesti, että mitä hän voisi tehdä. Hänen onnekseen hän huomasi yhtäkkiä kauempaa muutaman auton ajavan kohti hänen piilopaikkaansa ja hän juoksi autoja vastaan ja heilutti käsiään, jotta autot tajuaisivat pysähtyä. Ensimmäisessä autossa oli nuori perhe, joka antoi Beatricelle vaatteita ylleen, ja toisessa autossa oli joukko kalastamassa olleita nuoria miehiä. Tämä kohta on vähän epäselvä, mutta jos mä ymmärsin oikein, niin tässä vaiheessa Beatrice kertoi, että hänen ja hänen ystävänsä kimppuun oli hyökännyt mies, joka oli raiskannut hänet ja lyönyt vasaralla hänen ystävänsä. Ilmeisesti joku näistä henkilöistä soitti poliisille ja ilmoitti tapahtuneesta, jolloin nuori perhe lähti jatkamaan matkaa ja Beatrice meni nuorten miesten autoon. Nämä nuoret miehet olisivat halunneet viedä Beatricen kauemmaksi rannasta turvaan, mutta Beatrice sanoi, että ei missään nimessä, että hänen ystävänsä Lena oli vielä sen hullun miehen armoilla ja että heidän pitäisi mennä etsimään häntä. Nämä nuoret miehet hälyttivät tässä vaiheessa läheisen huoltoaseman omistajan Adam Stewartin apuun ja Adam taas hälytti paikalle lisää apua tutuistaan ja lähti sen jälkeen kohti rantaa. Lähin poliisilaitos, niin kuin sanoin aikaisemmin, oli 2 tunnin ajomatkan päässä, joten he eivät voineet jäädä odottamaan virkavallan apua. Tällä välin Lena oli edelleen Romanin auton katolla ja koska Roman tajusi, ettei hän saanut naista millään tiputettua, hän pysäytti auton ja alkoi jälleen vaatia, että Lena tulisi vapaaehtoisesti alas. Hän sanoi Lenalle, että come on, että on todella naurettavaa, että tuu jo pois katolta. Johon Lena taas sanoi, että mitä naurettavaa tässä on, että minkä takia hän tulisi pois katolta sen jälkeen, kun tämä mies on koko ajan yrittänyt tappaa hänet, ja että minkä takia hän ylipäätään luottaisi Romaniin sen vertaa, että hän uskaltaisi tulla alas. Sitten Lena sanoi, että jos Roman heittäisi aseensa pois, hän suostuisi sillä ehdolla tulemaan alas. Ehkä Roman tajusi, että mitä kauemmin hän joutuisi olla rannalla, sitä todennäköisemmin joku saattaisi tulla paikalle. Tai ehkä hän tajusi, että hän ei voisi tuhlata bensaa enempää, jotta hän pääsisi ajamaan takaisin kotiin. Mutta oli miten oli, hän otti vasarat ja puukon ja heitti ne kauemmas hiekkadyynille. Roman antoi Lenalle myös pyyhkeen ja lippalakin, jotta Lena pystyisi tyrehdyttämään päänsä verenvuotoa jonkin verran. Kun Lena tuli katolta alas ja istahti Romanin viereen auton etupenkille, muuttui mies jälleen vihaiseksi ja hän lähti ajamaan kovaa vauhtia rannalla. He sattuivat kuitenkin ajamaan sen auton ohi, missä nuoret miehet ja Beatrice olivat, ja yksi autossa olleista miehistä oli tarkkanäköinen ja oli huomannut, että heidän ohittaneen auton etupenkillä istui hyvin uupuneen näköinen nuori nainen, jonka käsi lerpatti ikkunan ulkopuolella, ja hän oli myös huomannut, että nainen oli ollut yltäpäältä veressä. Miehet lähtivät samantien ajamaan Romanin auton perään ja jossain vaiheessa varmaan Roman itsekin tajusi, että hänen pelinsä oli pelattu. Hän pysäytti auton, jolloin Lena nousi nopeasti autosta ulos, otti laukkunsa ja sanoi, että mä lähden nyt. Mikä kertoo mun mielestä todella paljon ton Romanin ajatuksen kulusta on se, että hän yritti oikeasti pyytää Lenaa jäämään. Että hei please, älä lähe, tuu takaisin. Lena ei tietenkään totellut häntä ja samalla kun Lena lähti juoksemaan kohti pelastajiaan, Roman jäi seisomaan autonsa viereen hetkeksi hyvin hämmentyneen näköisenä, kunnes hän lopulta hyppäsi takaisin autoonsa ja lähti ajamaan pois paikalta. Koska molemmat tytöt olivat nyt pelastettu, jatkoivat nuoret miehet Romanin perässä ajamista siihen saakka, kunnes poliisit saapuivat paikalle ja pidättivät miehen. Miehen pidättämisen jälkeisistä tapahtumista on todella vähän mitään tietoa netissä, tai ainakaan ilmaisiksi hankittavissa, joten mä en tiedä ihan tarkkaan, että mitä tästä eteenpäin tapahtui siihen saakka, kunnes oikeudenkäynti Romania vastaan alkoi vuonna 2017. Mutta mä uskoisin, että tämä mies pysyi vangittuna oikeudenkäyntiin saakka, ja että poliisi teki sillä aikaa tutkintaa ja kokosi todisteet miestä vastaan. Romania vastaan nostettiin syytteet muun muassa törkeästä kidnappauksesta, seksuaalisesta ja fyysisestä pahoinpitelystä ja törkeästä terveyden vaarantamisesta.
Mutta tässä vaiheessa mä voisin kertoa vähän enemmän tästä Roman Heinzista. Eli hänestä ei oikeastaan löydy ihan mitenkään hirveästi tietoa netistä, mutta mä kerron kaiken, minkä mä onnistuin kaivella esille. Eli Roman Heinz oli Etelä-Saksassa syntynyt mies, joka oli kiinni jäädessään 59-vuotias. Roman, hänen vanhempansa ja kaksi isoveljeä muutti Saksasta Australiaan Adelaiden kaupunkiin vuonna 1959. Roman vietti lapsuutensa Adelaiden kaupungissa. Hän kävi Albertson Park Primary-ala-astetta ja yläasteen hän kävi Finden High Schoolissa. Peruskoulun jälkeen Roman opiskeli itsensä kokiksi ja teki töitä eri hotelleissa ja ravintoloissa ympäri Adelaiden kaupunkia. Vuonna 1990 hän hankki rakennusmiehen toimiluvan ja työskenteli jopa muutaman vuoden Saksassa. Vuonna 2013 Roman kuitenkin lopetti työt, jotta hän pystyisi huolehtia 80-vuotiaasta isästään. Hän oli ollut myös kahdesti naimisissa. Hän meni ensimmäistä kertaa naimisiin 70-luvun loppupuolella ja tämän avioliiton aikana hänelle syntyi kaksi lasta, tyttö ja poika. Eräs Sylvia Clark-niminen nainen ilmoitti myös poliisille, että hän oli seurustellut Romanin kanssa vähän ennen kuin nämä hirvittävät hyökkäykset näitä naisia kohtaan oli tapahtunut, ja kertoi omasta hirvittävästä kokemuksesta Romanin kanssa. Hän kertoi, että he olivat tavanneet vuoden 2015 loppukesästä, ja että alkuun mies oli ollut hyvin hurmaava. Mutta kuten aina tämmöisissä tapauksissa loppujen lopuksi käy, niin ei Romankaan pystynyt kauaa peitellä todellista luonnettaan, ja pikkuhiljaa hänestä tuli yhä kamalampi. Viimeinen niitti Sylvialle oli ollut se, kun erään kerran hän heräsi vuoteestaan toinen käsi sidottuna sänkyyn vihainen Roman edessään. Kun hän oli kysynyt Romanilta, että mitä ihmettä sä oikein teet, oli Roman vaan vihaisesti ärjäisytty turpa kiinni. Tämän jälkeen hän oli purrut naista kovaa joka puolelta vartaloa ja retuutti häntä todella kovakouraisesti. Ja raiskattuaan Sylvian hän oli ollut hyvin välinpitämätön ja Sylvia päätti lopettaa suhteen siihen paikkaan. Sylvia oli valitettavasti ollut sen verran häpeissään tapahtuneesta, ettei hän ollut tehnyt miehestä ilmoitusta poliisille. Mikä oli hyvin mielenkiintoista on se, että Sylvia on myöhemmin kertonut, että hänellä ja Romanilla oli ollut suunnitelmissa ajaa Salt Creekille lähiviikkoina, ja nykyään hän uskoo, että jos hän olisi lähtenyt miehen mukaan, hän ei varmaan olisi koskaan palannut sieltä reissulta. Lena ja Beatrice eivät olleet Romanin ainoita reppureissaan ja uhreja. Hän oli ollut yhteensä 12 eri reppureissaajan yhteydessä, ja yhden heistä, nuoren japanilaisen naisen, hän oli ollut viemässä Salt Creekille asti, kunnes hänelle selvisi matkan aikana, että nainen oli jakanut sosiaalisessa mediassa kuvia hänestä ja hänen autostaan. Roman oli varmaankin tajunnut tällöin, että jos nainen katoaisi, olisi hän heti pääepäilty. Mä en tiedä, veikö Roman naisen takaisin Adelaideen vai jättikö hän tämän matkan varrelle, mutta he eivät ainakaan jatkaneet reissua siitä eteenpäin. Poliisiin oli ottanut yhteyttä myös muutama henkilö, jotka kertoivat, että 3 vuotta takaperin he olivat nähneet Romanin Salt Creekin rannalla nuoren vaaleahiuksisen naisen kanssa, jonka he uskoivat olleen reppureissaaja. 2 päivää myöhemmin, kun he näkivät Romanin lähtevän rannalta, ei tätä naista näkynyt enää missään. Vuonna 2017 sanottiin, että poliisi tutki tätä vihjettä, mutta tämä ei ainakaan vielä mun tietääkseni ole edennyt minnekään. No, oikeudenkäynti Roman Heinzia vastaan käytiin vuoden 2017 alussa, ja mies esiintyi oikeudessa täysin ilmeettömänä, eikä vaikuttanut katuvan tekoaan lainkaan. Toukokuussa samana vuonna Roman tuomittiin 22 vuoden ja 4 kuukauden vankeusrangaistukseen, eikä hän saa hakea vapauteen ennen kuin hän on suorittanut 17 vuotta tuomiostaan. Mies on tietenkin valittanut tuomiosta. Oikeudenkäynnissä tuomarina toimi Trish Kelly, ja hänellä oli paljon sanottavaa Roman Heinzista. Se oikeasti roustasi sitä ihan kunnolla, mikä oli mun mielestä ihan mahtavaa. Hän kutsui Romania raivohulluksi ja alkukantaiseksi mieheksi, jolle väkivaltaisesta seksistä oli tullut pakkomielle, ja jolla oli pahoja vihanhallintaongelmia. Hän piti Romanin teon motiivina halua tyydyttää tämän perversejä seksuaalisia haluja ja fantasioita, ja lisäsi, että teko osoitti niin perustavanlaatuista moraalittomuutta ja kieroutuneisuutta, että sitä oli lähes mahdoton pukea sanoiksi. Hän sanoi myös, että Roman ei ollut osoittanut lainkaan katumusta teoistaan, ja siksi oli syytä olettaa, ettei mies ollut rehabilitoitavissa. Ja että itse asiassa hän oli vakuuttunut siitä, että jos mies olisi onnistunut aikeissaan eikä olisi jäänyt kiinni, olisi hän surutta jatkanut toimintaansa ja että nämä teot olisivat ajan saatossa
varmasti vain pahentuneet. Tuomari Kelly totesi vielä, että ainoa positiivinen asia koko hirvittävässä jutussa oli se, että näiden kahden rohkean ja älykkään naisen onnistui päihittää Roman kaikessa, mitä mies yritti tehdä. Trish Kelly piti tapahtunutta tärkeänä varoituksena muille reppureissaajille, jotka etsivät kyytiä internetin kautta, ja hän sanoi, että joukossa ei aina ollut turvallisempaa. Tuomari sivalsi myös kolmea paikallista poliisia, jotka olivat olleet näiden tapahtumien aikaan rannan lähettyvillä kalastamassa vapaa-päivänään ja jotka eivät olleet tulleet naisten apuun, vaikka kuulivatkin tilanteesta. Tarkalleen ottaen tuomari Kelly sanoi, että onneksi rannalla oli ollut kunnollisia nuoria miehiä, ja ei, en tarkoita niitä poliiseja, jotka olivat rannalla ja päättivät jäädä kalastamaan sen sijaan, että olisivat menneet auttamaan nuoria naisia. Ja lopuksi hän vielä totesi, että miehet, jotka tekivät tämän kaltaisia tekoja, aiheuttivat huomattavaa vahinkoa Australian maineelle turvallisena reppureissaajien matkakohteena. Tämä tapaus pidettiin pitkään salattuna, eli Lennon ja Beatricen nimiä ei saatu julkaista missään, mutta jossain vaiheessa nämä naiset itse pyysivät, että tämä tapaus julkistettaisiin Romanin valituksista huolimatta. Lennon koko nimi on julkaistu, mutta Beatrice on esiintynyt julkisuudessa vain etunimellään. Tämän jälkeen he ovat esiintyneet muun muassa 60 Minutes Australia-ohjelmassa. Mä laitan linkin siihen jaksoon tuohon alas, sen näkee tubesta ihan ilmaiseksi, ja todellakin suosittelen katsomaan. Siinä noi tapahtumat on näytelty mun mielestä tosi hyvin, ja Lena ja Beatrice kertoo siinä omin sanoin sen päivän tapahtumista. Mulle tämän keissin jälkeen jäi päällimmäiseksi vaan se ajatus, että noi mimmit oli oikeasti ihan älyttömän rohkeita, ja etenkin toi Lena, joka ihan hirveässä vaaratilanteessa käyttäytyy noin rohkeasti, mä vaan voi käsittää. Etenkin kun miettii, että Lena oli vaan 23-vuotias, mä en tajua, mistä sai kaiken sen rohkeuden. Ihan käsittämätöntä. Sen jälkeen, kun mä olin tehnyt kaikki taustatutkimukset tätä videoa varten, niin mä kävin selailemaan vielä vähän netistä tähän liittyviä juttuja. Itse asiassa törmäsin yhteen Scientific American nettisivulla julkaistuun artikkeliin nimeltä When Fear Makes Us Superhuman, eli kun pelko tekee meistä yliinhimillisiä. Tämä oli mun mielestä oikeasti todella mielenkiintoinen. Mä laitan siihenkin linkin tuohon alas, jos sua kiinnostaa käydä lukea. Ja mä laitan myös linkin kirjaan nimeltä Extreme Fear, The Science of Your Mind in Danger, josta tämä artikkeli kertoi. Eli tässä artikkelissa puhuttiin siitä, että joskus ihmiset pystyvät ihan yliinhimillisiin tekoihin äärimmäisen pelon tai pakon alla. Ja siinä kerrottiin yhdestä miehestä, joka oli pystynyt hirveästä adrenaliiniryöpyssä nostamaan 1360 kilogrammaa painavan auton takaosan niin, että eräs päälle ajon uhri pääsi renkaan alta pois. Moni teistä on varmaan kuullutkin jo taistele- tai pakene-reaktiosta, eli kun ihminen joutuu tilanteeseen, jossa on kyse elämästä ja kuolemasta, niin keho reagoi tulevaan taisteluun monin keinoin. Eli mitä tässä yleensä tapahtuu on, että aivot reagoi uhkaavaan tilanteeseen ja sympaattinen hermosto käynnistää automaattisesti pakene- tai taistele-reaktion, jota kutsutaan joskus myös akuutiksi stressireaktioksi. Ja tämä reaktio tapahtuu silmän räpäyksessä, kun elimistö erittää adrenaliinia. Samanaikaisesti sydämen syke nopeutuu, sydämen iskuvoima kasvaa, lihasten verisuonet laajenee, jotta hapenkulku lihaksille maksimoituu, ja samaan aikaan myös verenpaine nousee ja keuhkot laajenevat, jotta happea saadaan enemmän lihaksille kuljetettavaksi. Tämä on tietenkin sen verran raskas prosessi elimistölle, ettei se pysty pitämään tätä tilaa yllä ihan loputtomiin, mutta jos vaaratilanne jatkuu, elimistö erittää myös kortisolia, joka auttaa pitämään sympaattista hermostoa aktiivisena niin pitkään kuin tarvitaan. Tässä tilassa ihminen pystyy normaalia suurempiin suorituksiin, ja mä luulen, että Lenallekin kävi just näin. Hän taisteli todella urheasti niin pitkään kuin pystyi, ja selvisi varmaankin juuri siitä syystä. Mikä on mun mielestä todella mahtavaa on se, että meillä jokaisella on mahdollisuus joskus selviytyä mitä hurjimmista tilanteista just tämän saman mekanismin avulla. Mut joo, eli tämmönen keissi tällä kertaa, todella hurja tapaus. Mut eipä mulla oikeastaan tähän enää muuta lisättävää kuin et. Kiitti, kun jaksoit katsoa taas tämän mun videon. Tykkää tästä videosta, jos sun mielestä se ansaitsee tykkäyksen. Ja nähdään toivottavasti jo ensi sunnuntaina. Moi!